Tervehdys kenkäliikkeeltä. Onko sulla haasteelliset jalat, jotka turpoilee kesähelteellä esimerkiksi? Niin ratkaisu on Suave. Suavehan on tämmönen portugalilainen kenkämerkki, minkä nimi tarkoittaa pehmeää. Nämä on aina valmistettu nahasta, näissä on nahkavuorit, irrotettavat sisäpohjat ja näissä on tunnetusti tosi laajat säädöt. Tässä minulla nyt on jalassa ja ihan tarkoituksella mustalla sukalla, että erotatte sen kontrastin, niin on tämmönen sandaali. Tämähän on K-laajuuksinen sandaali ja täällä oikeasti on tosi paljon tätä säätövaraa. Eli jalka saa olla kyllä todella turvoksissa, että nämä ruppeis ahistamaan. Täällä tarrojen päässä on tämmöiset leikkauskohat. Eli jos on sitten tämmönen vähän kappeampi jalka niin kuin mulla, niin sitten voi tarvittaessa niin lyhentää näitä tarroja tuosta tikkausten välistä, niin sitten ne ei jää nämä tarrojen päät tälleen töpöttämään. Tähän mallistoonhan on saatavana sekä sandaaleja että umpikenkiä. Ja näissähän on sitten eri värejä ja kaikissa on sama. Eli voi ottaa näitä pohjallisia pois. Näissä on 2 kerroksessa tosiaan niitä pohjallisia näissä umpinaisemmissa malleissa. Ja silloin täältä välistä niin voi tarvittaessa säätää. Eli sä voit käyttää näitä pohjallisia joko yhdessä tai yhtä tai ottaa ne sitten kokonaan pois. Koska täällä on ihan pohjallinen vielä täällä alla. Näissä on hyvät kumipohjat. Nämä ei ole liukkaita ja nämä on kuitenkin tämmöiset keppeet kengät, vaikka nämä on oikeita nahkaa. Pituuden puolesta niin voit ottaa sen koon, mitä yleisimmin käytät. Minun koko on 40 ja tämä on hyvä pituudesta.